Oikein erinomaisen hyvää iltaa, hyvä yleisö. Onpa ihan mahtava nähdä teitä täällä. Näin valtava joukko, me olemme aivan hämillämme ja meitä vähän jännittää. Lämpimästi tervetuloa Ei kertonut katuvansa -näytelmän teosesittelyyn. Minun nimeni on Jelena Jokelin. Tämä esitys pohjautuu Tommi Kinnusen vuonna 2020 julkaistuun samannimiseen romaaniin, joka kertoo saksalaisarmeijalle työskennelleiden suomalaisnaisten paluusta Norjasta Suomeen. Kinnunen kiinnostui aiheesta hänen kuultuaan Kuusamossa tarinoita näistä vankileirin välttääkseen kotiinsa karanneista naisista. Virallista tietoa heistä löytyy niukasti. Kinnusen teos oli ilmestyessään Finlandia -ehdokkaana. Ja nyt pitää vähän kyllä röyhistää rintaa, nimittäin Tommi Kinnunenhan on puoliksi täältä Etelä-Pohjanmaalta. Ja sain juuri hetki sitten tietää, että täällä jossain paikalla on itse kirjailija Tommi Kinnusen äiti ja hänen tätinsä. Oliko oikein? Missä olette, jos vähän siellä? Hei! Ihanaa, että olette tulleet. Tervetuloa teillekin. Tämä produktio toteutetaan yhteistyössä suomalais-berliiniläisen Vapaateatterin, sitten Kouvolan teatterin, Turun kaupungin teatterin, Lahden kaupungin teatterin, Tampereen teatterin, Seinäjoen kaupungin teatterin ja Hämeenlinnan teatterin kanssa. Ja ensi esityksensä näytelmä sai siis heinäkuussa 2023 Berliinissä. Ja nyt tämä teos saapuu vihdoinkin siis meille tänne Seinäjoen kaupunginteatteriin ja ensi ilta siitä on yli huomenna 25. päivä tammikuuta. Kanssani tänään keskustelemassa tästä aiheesta ovat teoksen ohjaaja, taiteilija professori Mikko Roiha. Hyvää iltaa. Sekä meidän oma Seinäjoen kaupunginteatterin näyttelijättäremme Mari Pöytälaakso. Tervetuloa. Kiitos. Hei vaan kaikille. No niin, nyt minäkin voin istua. Otetaan tähän ensin tämmöinen lämmittelykysymys. Joo. Eli mitä teille kuuluu juuri tänään? Mitä te olette tänään puuhanneet? No mä oon täällä, siis on ollut hurjaa ja ihanaa. On ihanaa olla ensinnäkin tällä tavalla aivan valtava, että täällä on näin paljon väkeä, että onnea Pohjanmaalle. Täällä on siis, tämähän Turku jää, kulkaa kakkoseksi. Niin olkaa ylpeitä itsestänne. Kirjallisuus kiinnostaa. Mä oon siis tullut eilen tänne vanhaan kotikaupunkiini. Ja tämän aamun, tästä aamusta saakka, niin pystyttänyt teatterin, Seinäjoen kaupunginteatterin tekniikan kanssa tätä esitystä tuonne Elissa näyttämölle. Ja koska tilat on aina erilaisia, niin se on aina vähän jännää tehdä niitä ratkaisuja ja katsoa, että miten se tähän tilaan istuu. Mutta ihanasti se tuntuu istuvan. Mari kävi siellä juuri äsken, niin mä en tiedä, mitkä sun kokemukset on tästä asiasta. Oikein jännittävät. Ollaan palattu tavallaan niin kuin alkujuurille, eli hirvittävän samankaltainen tila kuin Berliinissä meillä oli. Että joo. Jotenkin ympyrä sulkeutuu nyt tänne Seinäjoelle. On, jännää. Toivottavasti ei lopu, vaan jatkuu tästä jatkuu vielä. Mielellään ensi viikolla Tampereella ja Hämeenlinnassa vielä. Mitä Mari sulle kuuluu? Mitäs? Mullahan on nyt ensi ilta viikko. Eli kotikonnuilla pikkasen menee päin seiniä tämä ihminen kotona, että piti vähän jumpailla ja lähettää miljoona tekstiviestiä tuonne kollegoille ympäri Suomea. Laitoin heille muun muassa vinkkejä, missä kannattaa seinällä syödä ja näin poispäin. Että odotus on, osa on matkalla juuri tänne Seinäjoelle, tulevat illalla ja aamulla sitten aloitetaan harjoitukset, että saadaan näytelmät tänne tilaan ja torstaina ensi ilta, että vähän tämmöisillä verhoisia vatsassa, kuumilla hiilillä. Niin mä aina käydään se niin kuin materiaali läpi. Eli he on näytelleet tämän jo 50-60 kertaa ja huomenna he joutuu näyttelemään tämän jälleen kerran minulle. Niin ne on aina semmoista niin kuin ohjaajan luksusta, mutta mä ymmärrän sen, että jos ei ihan täysillä huvita vetää, kun minä sen kuitenkin olen aika monta kertaa nähnyt.
Mutta aina se tulee, sen tiedän, että torstaina jännittää, koska aina se tuntuu niin kuin ensi illalta, kun se siirretään uudelle paikkakunnalle. Muistan Mikko, kun tänä aamuna joskus aamuyöllä, tai siltä se tuntui, tavattiin teatterin käytävällä ja siinä vähän unenpöppörössä vaihdettiin kuulumisia, niin sanoit, että onpa outo olo olla taas täällä. Mikä sulla oli fiilis tänä aamuna, kun sä olit teatterin käytävällä? Siis Mikko Roiha, jos ette tiedä, on ollut meillä teatterin johtajana 2000-luvun siinä taitteessa suunnilleen, että hän oikeasti niin kuin palasi kotiin omaan vanhaan teatteriinsa. Niin, tämä on varmaan siis ainoita taloja, joissa mä oon elämäni, kun mä kuulun taiteen prekariaattiin, eli mä oon kiertopalkintona eri teattereissa kierrän, niin siinä mielessä tämä on todellakin kotiteattereita, koska mä oon niin kuin ollut täällä kiinnityksellä ja kuulunut henkilökuntaa. Tämä on ainoita paikkoja, missä mä oon kokenut sellaista kuulumisen tunnetta. Mutta joo, siis tietenkin aina joka kerta niin kuin valtava lämpö, ja sitten siis niin kuin lämpöön liittyy myös aina semmoinen niin kuin hirveä määrä erilaisia muistoja ja semmoista niin kuin kehollista kokemusta, koska sitten kuitenkin teatterityö on niin fyysistä hommaa, niin et jotenkin sellaista tuntuu. Et oli ihana kävellä noita Alvar Aallon suunnittelemia käytäviä. Se on hyvin suunniteltu talo, että sekin on aina hienoa, että katsoo niin kuin tällaisia asioita, niin kuin näkee yhtäkkiä niin uudella lailla. Että ymmärtää niin kuin Alvar Aallon ajattelun vasta täältä lähdettyään. Minulle tuli tämä Aalto-kompleksi vasta nyt. No niin, mennään sitten itse tarinaan. Eli tämä on eri teattereiden yhteistyötuotanto, ja tämähän on, Mikko, sinulle hyvin tuttu konsepti. Olet tehnyt näitä useita ja useiden vuosien ajan. Mutta onko nyt ensimmäinen kerta, kun mukana on 7 eri teatteria? Eli onko tämä niin kuin isoin prokkis, minkä olet niin kuin pyöräyttänyt liikkeelle? On varmasti. Ja sitten henkilökohtaisesti isoin ja ymmärtääkseni niin kuin Suomen teatterihistorian isoin tai niin kuin laajin yhteistyö, että tällaista muotoa ei olet tehnyt, mutta mulla vaan kunnianhimo kasvaa kohta. Minä olen semmoisessa, että paljonko niitä on niitä teattereita Suomessa, että 52 näyttelijää, jokaisesta aina yksi, niin nälkä kasvaa syödessä. Nyt pitäisi varmaan tällä kohtaa vähän meidän yleisöllemme kertoa, että mistä tässä yhteistyötuotantoprojektissa, mistä siinä on niin kuin kyse? Pystytkö lyhyesti? Niin, no siinä on siis se idea, että teatteri antaa happea yhdelle näyttelijälleen irrottamalla hänet vuoden ajaksi muusta repertuaarista produktioon, joka harjoitellaan joko Berliinissä tai missä tahansa. Ja sitten meillä on 3 lavasteet, jotka menivät nyt syksyn ajan Kouvolassa, Turussa ja Lahdessa. Ja nyt ne siirtyvät sitten Seinäjoelle, Tampereelle ja Hämeenlinnaan. Ja jokainen teatteri saa noin 20 esitystä ja näyttelee sitten pendlaa vuoden ajan uudessa ansamblessa, sen vuoden kestävän ansamblen kanssa, niin ympäri Suomea, vieden oman teatterinsa kunniaa ja mainetta ja niin kuin olemassaolon tietoisuutta niin kuin koko Suomeen ja Eurooppaan. Että tässä on, tämän tarkoitus on tavallaan niin kuin kahden suuntaan, että toimia sillanrakentajana eri teattereiden kesken ja samaan aikaan niin kuin viedä Seinäjokea muualle, niin kuin kertoa siitä, että millaisia näyttelijöitä meillä on ja millaista tekijyyttä meillä löytyy eri teattereissa. Ehkä tämmöinen kiteytys nyt tähän. Joo. Mari, pari vuotta sitten, kun Mikko tuli sitten meille esittelemään, että hänellä olisi tällainen idea ja ketkä näyttelijöistä olisi kiinnostuneita mahdollisesti lähtemään mukaan, niin muistan, että saman tien sun käsi nousi ylös ja sä sanoit vaan, että joo, kiinnostaa ihan tosi paljon, mutta pelottaa. Niin muistatko vielä, mikä se oli se pelko? Mikä siinä pelotti? No totta kai, no varmaan päällimmäisenä oli perhe, joka pelotti, koska sehän on tavallaan vuoden irtautuminen ja 6 viikkoa hurjan pitkä aika erossa niin kuin lapsista ja näin poispäin. Et se oli varmaan se
ensimmäinen. Mutta kyllä se oli, käsi nousi kuin nuoli. Ja mä menin kotiin ja sanoin, että nostin käteni. Mitä sanot? Haa, hienoa, sanottiin kotona. Että... Aivan. Sitten tuli se puhelu Mikolta, että mites olis, lähdetkö, että olisit tullut valituksi. Mikä, muistatko sen fiiliksen? Mitä kävit läpi? Mä muistan siis nämä molemmat fiilikset. Joo. Mä muistan, missä mä olen ollut ja mä olin koronakaranteenissa kotona, kun Mikko soitti. Sen muistan, että hiki tuli, Mikko kysyi tai kosi ja mä vastasin heti myöntävästi. Että muistan todella selkeästi. Mitäs? Olin onnesta mykkyrällä. Niin. Sitten te tapasitte, oliko niin, että 2 kertaa Suomen päässä. Mitä nämä tapaamiset niin kuin konkreettisesti pitivät sisällään? No, Tampereella nähtiin lähes koko porukka ja siellä Mustafa otti meistä nuo valokuvat, millä ollaan sitten, ei kertonut katuvansa näytelmää, mainostettu ja markkinoitu. Otettiin myös videomateriaalia ja vähän tutustuttiin toisimme. Ja Mikko kertoi tulevasta, että mikä meitä odottaa. Ja seuraava kerta olikin sitten lukuharjoitus Tampereella. Silloin oltiin koko porukka ja kaikki näyttelijät pääsi silloin. Ja sitten paljastui Mikon teksti ja saatiin se luettavaksi. Ja näin. Ja sitten varmaan piti käydä konkretiaa läpi, koska sitten seuraava kerta oli Helsinki-Vantaan lentokentällä, mihin kokoonnuitte. Ja siitä sitten lensitte Berliiniin ja sitten alkoi 6 viikkoa, jota ette varmasti unohda. Mä en oikein tiedä, miten mä kysyn, niin mä kysyn vaan näin, että kertokaa Berliinistä, Berliinin ajasta, ensifiilikset, minkälainen se oli se teatteritila, ihan niin kuin vapaasti, voitte toisianne täydentää ja niin. Kerro sinä. Se on minulle vaan semmoista tylsää arkea se koko Berliini. Niin se on hänen kotikaupungista. Ihan tylsä lattea-kaupunki, toisin kuin Seinäjoki. Ihan tosi tylsä kaupunki, kyllä. Siellä mitään tapahdu. Täällä on ihana kirjasto ja kaikkea. Kerro nyt. Tästä nyt voisi sitten sanoa. Niin. Joo. Berliinissä oltiin siis illalla ja sitten meille annettiin osoitteet ja avaimet ja kukin lähti seikkailemaan sitten omiin koteihinsa. Ja siitä sitten ruokakaupan kautta nukkumaan ja seuraavana aamuna seikkailtiin sitten sinne harjoitustilalle, mikä on Hasenheidenilla. Nykölnin siellä... Neukölln. Juuri siellä. Ai että, heti jäi. No mä oon Seinäjoelta. No kuitenkin, siellä on siis todella viehättävä se harjoituspaikka. Että sisäpihan kautta mentiin vanhaan tämmöiseen tehdassaliin, että se on siellä niinku, tavallaan, ei nyt ihan kellari, mutta tavallaan kellaritila. Pieni halli. Ja kaikki oli hyvin semmoista karun romanttista, että tehtiin kaikki itse ja jos halusi kahvia, niin keitettiin ja jos halusi jotakin siirtää, niin siirrettiin. Tai, että, niin, nyt Mikko jatkassa. Se oli, mutta ihanaa, aloitettiin Mikon kahvimetodilla ja sitten tehtiin töitä 5-6 joka päivä intensiivisesti. Käytiin välillä syömässä ja sen jälkeen lähdettiinkin seikkailemaan ympäri Saksaa. Ympäri Berliiniä, nyt ihan Saksasta, ei me poistuneet Berliinin rajojen sisältä, mutta joka päivä joku oli matkanjohtaja ja sitten suunnistettiin tonne museoon tai tonne. Ja oltiin varmaan ylikierroksilla koko 6 viikkoa, hyvä kun nukkua ehdittiin, että tutkittiin ja seikkailtiin ja aamulla takaisin töihin ja intensiivistä työntekoa. Mitä Mikko sanoo? Kehu meitä vähän, etteikö me oltu ahkeria? No on, kyllä mä voin siis ihan vilpittömästi kehua, että tavallaan kun mäkin on näitä tehnyt, Mä en muista, onko tämä 11 vai 13, mun pitää laskea se niin kuin Berliinissä harjoiteltu juttu. Niin tämä ryhmä on kyllä niin kuin ollut kaikkein yhteen liimautuvin. Et kun se ryhmä itse päättää, että millä lailla se niin kuin viihtyy keskenään. Että millainen sitä ryhmästä tulee. Ja se on ollut asia, johon mä en tietenkään oikein voikaan puuttua, koska se on ryhmädynamiikkaa ja kemiaa. Et mun tehtävä vaan pitää niin kuin pitkospuista huoli. Ja te ohjata se mahdollisimman hyvin. Mutta tämä ryhmä oli kyllä sellainen, että ne jotenkin päätti heti
tykätä toisistaan. Ja sitten niin kuin viihtyvät toistensa kanssa ja jotenkin te olette jakanut myös sitä vapaa-aikaa hirveän paljon yhdessä. Ja sitten kuitenkin kukin on voinut mennä omia aikoja, jos on ruvennut seura kyllästyttämään, niin tämmöinen on. Et ollut kauhean kiva. Siis, ja se on ollut tässä teoksessa ehkä hirvittävän tärkeää, että kun tässä on, tätä voisi, jos sen verran puhuu tästä itse Tommin kirjasta, siinähän se on sillä lailla merkityksellinen kirja, että se on ensimmäisiä suomalaisen kirjallisuuden naiskollektiivin kuvia. Siis, ja niitähän on miesten kirjoittaman kirjallisuuden puolella, siis Tuntematon sotilas ja Seitsemän veljestä. Mutta niin oli äärettömän tärkeää myös ehkä se, että mä en tiedä kumpi syötti kumpaa, että se kirjan materiaali kautta tämän dramatisoinnin materiaali vai sitten te ryhmänä, niin syötti toisiaan. Että siinä on sellainen niin kuin yhdessä tekemisen ja yhdessä selviytymisen tunnelma. Vaikka se sitten tässä kirjassa niin kuin eriytyy ja hajautuu, että sitä oli kauhean hieno nähdä. Että siinä mielessä monta kertaa on niin, että jutusta tulee hyvä, kun sen aihe menee tekijänsä tai tekijöidensä läpi. Niin mulla on ollut aikaisemmin tämmöisiä tuntemuksia, että kun mä aion jotain niskavuoria, niin mulla on tullut hengitysvaikeuksia, niin mä ajattelin, että no kai tämä jonkin sortin ahdistusta käsittelee. Tai ohjasin jotakin Saision maailmanlaidalla nimistä näytelmää, joka käsittelee niin kuin tavallaan hometta, niin mä huomasin, että iho-oireita, että taas tässä oireiditaan. Anteeksi, mä menin tautikertomuksen puolelle, mutta se ei ollut tarkoitus, vaan tarkoitan sitä, että jollain lailla se aihe menee niin kuin tekijöillään ihan kehoon, niin tässä ehkä tapahtui jotenkin semmoinen, että se aihe sitten niin kuin tuli niin kuin vahingossa tähän läsnä olevaksi. Teimme matkaa yhdessä lavalla. Niin, kyllä. Ihana, kun sanoit tuon, että näyttelijät päättivät pitää toisistaan. Eipä siinä varmaan kauheasti vaihtoehtojakaan sitten ole, että kun 6 tiivistä viikkoa ollaan yhdessä joka tapauksessa. Pakko tähän väliin nyt, kun tuohon kirjaan päästiin, niin mua kiinnostaa ihan älyttömästi toi prosessi, että kun sä sovitat romaania näyttelmäversioksi, näytelmätekstiksi, niin miten se prosessi etenee, että mitkä sieltä valikoituu sieltä romaanista tekstiin? Sehän täytyy olla ihan tosi vaikeaa. No, tottahan toki se on vaikeaa. Siis siinähän on siis, sanoisinko, että siinä on niin kuin vitkastelun, niin kuin, mitä mä sanoisin, että mä oon kauhea vitkastelija, siis että mä en millään haluaisi tarttua toimeen. Että mä kyllä selailen ja katon sitä, mutta en millään ilveellä haluaisi ryhtyä tekemään sitä. Ja sit kun on ihan pakko tehdä päivän saldo, niin mä lopulta avaan läppärin ja rupeen töihin. Ja ihmettelen sen jälkeen, että miksi mä oon aloittanut aikaisemmin. Mutta ehkä siinä vitkastelussa on sellainen, vai onko se vitkastelu oikeastaan vitkuttelu, siis siinä on niin kuin semmoinen puoli, että koko ajan kuitenkin pää alitajuisesti käy, että antaa tavallaan itselleen aikaa miettiä salaa itseltäänkin sitä, että mistähän tässä on kysymys. Ja mä luulen, että se niin kuin, siinä on varmaan jotain sellaista, että yrittää päästä niin kuin kirjailijan prosessiin ja siihen, mistä asiasta hän kirjoitti tämän kirjan ja miksi hän kirjoitti tämän kirjan ja mitä varten hän kirjoitti tämän. Niin yrittää ymmärtää sitä prosessia ja sitten yrittää ymmärtää sen itsensä kautta, että ei niinkään toistaa sen kirjailijan jo tehtyä muotoa, vaan löytää siitä se aihe. Ja tämän kirjan kohdalla, niin klassikkojen kohdalla, kun mä oon ohjannut niitä aika paljon, dramatisoinut niitä aika paljon, niin se on sinänsä ihan niinkään hauskaa se, että, tai ei hauskaa, mutta että kun on työskennellyt kuolleiden kirjailijoiden kanssa, niin sehän ei tavallaan, niin kuin, nehän ei useinkaan tule sieltä haudasta kommentoimaan. Mutta tässä oli tietenkin se mahdollisuus, että kun kirjailija on harvinaisen elävä, niin
Mutta mä sain, tää on nyt anteeksi tämän kumpuilevaa puhetta, mutta mä sain ton jotenkin liikkeelle sen materiaalin sitä kautta, että mä ihan pikkasen kirjoitin sinne muutaman lauseen omiani. Että siellä on, varsinkin JP:lle on kirjoitettu sellaista, niin kuin josta Tommi sitten sanoi Turun ensillä jälkeen, että huomattiin kyllä, mutta että se on kuitenkin siis kirjan materiaalista noussutta, että se ei ole niin kuin tavallaan sitä vastaan, mutta sellaista, niin kuin, että sai sen auki ja liikkeelle ja toimimaan, niin se on, että dramaturgia ei ole koskaan sitä, että sä dramatisoit kirjan, vaan sä itse asiassa ymmärrät sen kirjan ja kirjoitat sen näytelmäksi uudelleen, että se on niin kuin oma prosessinsa. Ja tässä mulla se avain löytyi tästä itse matkan teosta, siis joka oli se vähän yli 600 kilometriä, mitkä nämä naiset on sieltä Pohjois-Norjasta kävelleet takaisin Suomeen suunnilleen tällaisissa sääolosuhteissa kuin nyt. Niin, että se on ollut todella kova se keli. Ja mua kiinnosti tässä nimenomaan se, vain se presence, se matkanteko. Siis se, että mitä se on se käveleminen, se olosuhde näillä naisilla. Ja sitten kun tässä on hirveän voimakkaasti kerrotaan takaumien kautta, niin mä en halunnut niinkään käyttää niitä niin vahvasti, vaan että tämä kerrotaan sen olosuhteen näkökulmasta. Eikä sitä välttämättä selitetä ulos. Siis että myöskään ei kerrota ihan loppuun saakka, miksi joku ihminen käyttäytyy niin kuin hän käyttäytyy, vaan näytetään vain se, miten hän käyttäytyy tai mitä hän ajattelee. Ja tässä mulla tuli itse asiassa, koska kaikki varmasti tietää sen, että tästä tuli ihan ensimmäinen versio Helsingin kaupunginteatterin Susanna Airaksisen hienona dramatisointina, mutta mä menin kädet täristen tai oikeastaan koko vartalo täristen katsomaan sen harjoituksen salaa yhdelle järjestäjälle, sanoi, että järjestät mulle parvekkeen viimeiseltä riviltä reunasta paikan, että jos mä saan paniikkikohtauksen, mä voin paeta sieltä, kun mulla oli oma työ vielä pahasti kesken. No, mä katsoin sen esityksen tosi riemulla loppuun, koska samaan aikaan, kun mä katsoin sitä esitystä, niin musta tunsi helpotusta, että tämä on ihana esitys, mutta tämä on eri esitys, mitä mä oon tekemässä. Ja mä voin nyt tehdä tämän omaa reittiäni loppuun. Ja siinä oli se, että Susanna teki tavallaan sen osan, niin kuin yhden version tästä kirjasta. Että tämä on nyt sitten toinen tulkinta, eri näkökulmasta lähtevä. Vaikka tarina on itse asiassa hyvin pitkälle sama. Mutta meillä on vähän vähemmän takaumia. Meillä on enemmän presenssiä, vähemmän takaumia. Kyllä niitäkin on. Et historia, tavallaan niiden henkilöiden historiaa kyllä kerrotaan, mutta ei niin kuin sillai vuolaasti koko ajan sinne historiaan jumittain. Mitäs kirjailija Tommi näki ensi-illan Turussa? Mitäs kirjailija tuumasi esityksestä? Tommi tykkäsi tosi paljon. Oli ihana jutella hänen kanssaan ja hän kertoi tästä kirjoitusprosessista. Ja esimerkiksi minä sain kuulla, että näyttelemäni Veera-henkilö on oikeasti ollut olemassa. Ja eräs niin kuin Veeran repliikkikin on oikeasti sanottu ja hänellä on ilmeisesti vielä elossa oleva poika. Ja mä näin Veeran mökin kuvan, että kyllä siinä verisuonet meni alaspäin aika komeasti. Että oli tosi ihana nähdä Tommi. Ja Tommi kävi vielä toisen kerran katsoa sitten Turussa. Ja yritetään saada häntä tänne Seinäjoellekin. Äitikin yrittää siellä joko. Niin ja täti. No niin, palataan takaisin hetkeksi Berliiniin. Siellä oli siis ensi ilta heinäkuun ensimmäinen kolmas. No mut heinäkuun alussa kuitenkin. Ja sitten teillä alkoi kesäloma, oliko näin? Ei alkanut. Me mentiin siitä Kajaanin runoviikoille. Ai niin, runoviikot. Ennakkoesitykset. Joo, ja sen jälkeen sitten alkoi loma. Kesäloma. Ja nyt sitten syksyllä, nyt mä luntaan. Ensin oli Lahti, Kouvola, Turku oli nyt syksy. Kouvola, Turku, Lahti, näin päin. Joo. Kaupungit meni oikein. Joo. Kaupungit meni tosi hyvin. Ja nyt kevätkauden olette Seinäjoella, Tampereella ja Hämeenlinnassa. Ja jokaisessa teatterissa oli noin 20 esitystä. Koko ajan pitää varmistaa, että näin tämä menee. Ja Tampereella oli siis juuri ensi ilta, ja nyt on heti perään täällä meillä ensi ilta ja sitten Hämeenlinna sen perään. Ja sitten te reissaatte näin
kolmen kaupungin väliä. Näyttelijät, kertokaas vähän, tai näyttelijät monikossa. Minä monta persoonaa. Teillä on siis matkalaukut mukana. Mitä se tarkoittaa? Kannattako te itse rekvisiitat, vaatteet? Osittain kyllä. Että meillä on esimerkiksi isot villakangastakit, niin on 3 kappaletta, että aina jokaisessa teatterissa on 1. Tietysti aluksi niitä kannettiin, yritettiin löytää ylipäänsä oikeanlaisia villakangastakkeja, niin aika paljon olen villakangastakkeja roudannut niin kuin ympäri Suomea ja Berliiniä ja joka paikkaa. Mutta siis J.P., jolla on aika monta roolia, niin hänellä on semmoinen setti joka teatterissa. Mutta roolivaatteet, peruukit, pinnit, osa rekvisiittaa meillä on sitten matkalaukuissa mukana, että tuolla me mennään pyörät vinkuen kaupungista toiseen. Että. Ja pitää muistaa, että kaikki on mukana. Totta kai, jos sillä tavalla hätää, on isoja taloja, aina jotakin löytyy, mutta mielellään ne omat vermeet. Että 2 kiloa painaa esimerkiksi monot pelkästään, että siellä me mennään. Eli kunnon matkalaukkuelämää. Matkalaukkuelämää, kyllä. Miltä näyttelijästä tuntuu, kun on tottunut siihen, että ollaan täällä niin kuin turvallisesti seinien sisällä ja kaikki meille aina tehdään valmiiksi ja vaatteet tuodaan, että sen kun puet tästä päällesi ja sitten mennään vähän meikkiin sun muuta. Ja nyt yhtäkkiä tuolla matkalaukun kanssa pitkin Turuja ja Toreja. Kyllähän sitä arvostaa, sitä mitä omassa kotiteatterissa ja teattereissa saa, että pyykit pestään ja kaikki tulee valmiina, rekvisiitat ilmestyy, oho, itsestään. Että kyllähän tässä sitä viimeistään oppii arvostamaan, että kun kotiin tulee, niin alkaa pyykinpesu saman tien. Ja sitten just se, että onko kaikki nyt otettu pyykkinarulta, että onhan se vähän erilaista. Pointti.fi julkaisi, Mari, sinun matkapäiväkirjan Berliinistä ja suosittelen muuten kaikkia lukemaan. Se on tosi ihana kertomus. Ja minun on pakko nostaa sieltä yksi teema esiin, johon tulen pyytämään teiltä kohta kommentteja. Ja ehkä vähän suomennosta ja vähän selitystäkin, että mitä ihmettä. Nimittäin Mikon tavan ohjata ja ohjeistaa näyttelijöitään. Ja Mikon tapa ohjata on siis verbaalista ilotulitusta ja hän on kuuluisa siitäkin, kuinka hän näyttelijöitään ohjeistaa. Ja nyt hyvä yleisö, minä luen teille muutamia näistä ohjeista juuri niin kuin ne Mikon suusta harjoitustilanteessa ovat tulleet. Ei niin hipsuvarpaana sitä loukkaantumista. Lisää maantien maskuliinisuutta. Lisää äänekoskelaista lörötystä. Sanoppa se niin, ettei se ole kuin partiolaisen keväthuuto. Kohtaukseen tarvitaan taloyhtiön kokouksen todellista konfliktia. Ole ekonominen, bitch. Pelaa korsutinteriä. Ei ihan niin makkaramestari Paavalina. Tähän kohtaukseen arktista tsatsatsaata. Puhe avaruudesta, Lantio Milanosta ja askel Taivalkoskelta. Mikko, mitä? Mari, kerro. Saanko sanoa vielä yhden? Yksi lemppareista on uikuta niin kuin koira, mutta äänettömästi. Ja sitten ammutun kalan tuska on toinen lemppari. Niin. Mikko saa selittää nyt tarkemmin. Hän on näiden luoja. Se syntyy siinä hetkessä. Että tavallaan niin kuin se, että näyttelijä jollakin tavalla, ja mä ajattelin, että miten tuo, mikä tuossa on nyt, miltä tuo näyttää, ja miten tuo, niin kun, siis, joo, toi varmaan, mä varmaan puhun kaikkea, niin kun, että näin kestä päivävaloa, ja tässä tää näköjään päivävalossa kaikki on, nämä minun ohjeet, mutta omasta mielestä mä puhun vaan semmoisia elliptisiä puolikkaita lauseita, että mä aina toivotan onnea näyttelijöille, että koettakaa pärjätä, koska mä en saa sitä lausetta niin kuin aina välttämättä loppuun. Mutta kun tämä ei ole aina, se liittyy mun mielestä niin kuin ohjaajan näyttelijän väliseen suhteeseen, että se ei ole aina ihan niin kuin kielellistä, vaan se on semmoista, että mä oon monta kertaa ohjannut sillä, että siinä kohdassa niin kuin, ja sitten näyttelijät, että joo, me tiedetään, mitä sä tarkoitat. Koska se on niin kuin, että jos saa kiinni sitä kohdasta, ymmärtää, tietää itsekin, ettei se ole kohdillaan.
niin että tämä liittyy varmaan tämmöiseen, että yrittää keventää, yrittää helpottaa sitä näyttelijän olemista. Kun mä tiedän näyttelemisestä itse sen siinä mielessä, että kun on itse näytellyt, niin tietää sen, että se rima on kauhea. Siis näyttelijöitä luontaisesti jännittää se näytteleminen. Että se kuuluu tähän ammattiin. Ja se niin kuin, että jos kirjailijalla on valkoisen paperin kammo, niin näyttelijällä on tavallaan semmoinen, niin kuin, että nytkö tämä pitää tästä tehdä, niin se rima voi olla kauhean korkealla, niin yrittää kaikin keinoin niin kuin madaltaa sitä tai helpottaa sitä, että se ei ole, että koska tietää itse, että se on kauheaa, niin mennä sinne. Niin, se on kuitenkin paljas tila. Mutta mä oon aina ajatellut sen niin, että näyttelijä saa mennä näyttämölle menemällä näyttämölle. Että jos sinne niin kuin haluaa mennä ja sinne menee, niin sitten sinne vaan mennään ja sitten ruvetaan katsomaan sitä näyttelemistä. Ja sitten alkaa nämä ohjeistukset, joihin nämä varmaan liittyy, että no kokeile tuo uudestaan, mutta niin kuin vähän letkeämmällä lantiolla. Se saattaa olla ihan näin yksinkertaista, siis että se saattaa olla niin kuin semmoista, että näyttelijä yrittää kauheasti jonkun ajatuksen kanssa, eikä se sitten se ei mene kohilleen. Niin se, että yritä tuossa kohti vähän vähemmän tai ota tuo rennommin tai jotenkin, niin kuin armahda itsesi, että älä laita niin paljon siihen latinkia. Niin sitten se menee, niin löytää jonkun uomansa. Ja sitten teatterissa on sellainen armo verrattuna elokuvaan, että se perustuu toistoon. Eli kun jotain asiaa toistetaan tarpeeksi kaunissa, jää ehkä lihasmuistiin. Ja sitten siitä tulee, näyttelijä ryhtyy kantamaan sitä tietoa aivan toisella tavalla kuin vaikka elokuvissa, jossa se saadaan kerran aikaiseksi. Et siksi mä en koskaan usko tähän tämmöiseen autenttiseen näyttelemiseen. Se täytyy kuitenkin, se syntyy ehkä autenttisesti, mutta sitten sitä täytyy niin kauan toistaa, että se on mahdollista toistaa tässä tapauksessa yli 100 kertaa. Että niin, tämä on vähän epämääräistä. En mä osaa sanoa nyt, kun tämä on kauheeta, jos musta jää tämmöiset asiat nyt sitten niin kuin hautakiveen. Ei, kun tämä on nimenomaan ihanaa ja ihanaa, että nämä vihdoinkin näkivät päivänvalon, koska siis oikeasti yleisö kysyy tosi usein, että mitenkä ne siellä ja kuinka ne ja miten näyttelijät ja ohjaaja, miten ne niin kuin keskenään juttelee ja mitenkä noi. Niin, no, nyt se on kerrottu, että joo, haluatko Mari sanoa Mikosta jotain kaunista, ihanaa, ettei toinen nyt aivan musertunut tästä. Pahoittelut Mikko, nyt tämä on kaikki julkista. Itsepähän aloin. Ei, Mikko on hirvittävän turvallinen ohjaaja. Me tiedetään, että hän on meidän puolella ja se on niin kuin yksi harjoitustilanteen kaikista tärkeimmistä asioista. Et niin kuin Mikko sanoikin, että hän voi sanoa, että tehkää niin kuin haluatte. Tai etsitään ehkä hengitystä, missä kohtaa hengitetään. Niin kuin, että hän yrittää kyllä kaikkensa meitä auttaa ja totta kai me yritetään kaikkemme tehdä. Mutta mun mielestä kaikista kauneinta, mitä Mikko meille sanoo, että jos yleisö ei rakasta teitä, minä rakastan. Et tietää, että Mikko on aina meidän puolella. Et se on hänessä hieno. Yhdessä. Kyllä. Meidän aikamme alkaa loppua. Olisiko teillä yleisössä herännyt jotain kysyttävää, kommentoitavaa tässä kohtaa ohjaajalta? Nyt on käsiä pystyssä. Mulla on siis mikrofoni, mä tulen sinne teidän luoksenne, että saadaan teidän ääni tonne meille talteen. Siellä. Kiitos. Mä haluaisin tietää, miten siellä Berliinissä otettiin vastaan tämä näytelmä. Hirvittävän hienosti. Sehän oli tavallaan, että sitä ei julkisesti niin kuin mainostettu nyt kaduilla ja toreilla, vaan siellä oli paljon niin kuin suomalaisia, jotka asuu Berliinissä, että he vihdoin pääsivät katsomaan esitystä omalla kielellään. Tai näin. Ja oli myös saksalaisia ja olikohan, mistähän? Gunilla Abrahamsson, minun ystäväni, oli Ruotsista, niin, joka ymmärsi kaiken. Joo. Että ei ollut tekstitystä eikä mitään, mutta mä olen sitä mieltä, että hyvän teatterin kieli on universaali ja se ei tarvitse niin kuin sanoja. Että kovin tuntuivat nauttivan nämä muualtakin tulleet ja paikalliset saksalaisetkin.
Mikko voi lisätä. Niin mä voin sanoa sen, että tässä on ollut mielenkiintoista sellainen, että mä koen sen ihan ensimmäisen kerran Orvokkiaution pesärikon kanssa, jonka mä olisin sitten uudelleen tähän yhteistyöhön. Täällähän mä tein sen nyt sen varsinaisen pesärikon, mutta sitten mä olisin sen tähän yhteistyöringin avajaisteokseksi. Niin silloin tapahtui sellainen asia, että yhtäkkiä Pohjanmaa oli läsnä keskellä Berliiniä. Niin tässä taas tapahtui se, että meillä oli, ja se on kyllä jännä, että siellä oli paljon siis pohjoisesta kotoisin olevia ihmisiä, jotka asuvat Berliinissä. Ja heille tällä oli erityinen merkitys, että kun he on niin kuin, itse kotoisin juuri niiltä paikoilta, mistä tämä on kirjoitettu, niin silloin niin kuin ihan toinen painoarvo sillä niillä tapahtumilla. Ja sitten oli mielenkiintoista tietenkin se, että kun tässä kirjassa on hirveän olennaista sellainen, että jos ei tämä nyt ole ensimmäinen, niin kuitenkin ensimmäisiä kirjoja, joissa on käsitelty tätä Suomen varsin ystävällistä suhdetta Saksan kanssa. Ja mehän ollaan tietenkin se, koska tiedämme, miten toisessa maailmansodassa kävi, niin mehän emme ole tästä puhuneet. Se on ollut koko Euroopalle kovin häpeällinen asia. Niin tässä sitä asiaa käydään läpi. Ja oli hirveän mielenkiintoista nähdä se niin kuin saksalaisten suhde tähän asiaan, koska heillehän tämä on arkipäivää. Tämän trauman, tämän sokeuden ymmärtäminen, että mihin me oikein uskottiin. Niin me uskottiin, että meistä tulee niin kuin ykköskansa. Ja että kaikki se olikin niin kuin väärää uskoa ja niin kuin, että miten olemme niin kuin tässä hybriksessä onnistuneet luomaan tällaisen joukkotuhon. Miten olemme onnistuneet saamaan näin paljon tuhoa aikaiseksi. Niin tämä on ollut niin kuin saksalaisille sellaista niin kuin heidän identiteettinsä perusydintä. Niin oli hirveän mielenkiintoista nähdä se, että se ei ole heille ehkä sellainen uusi asia tekona toisin kuin meille. Mutta he ottaa joka kerta hatun päästä, kun se tapahtuu. Et se on hieno kansakunta siinä, että heillä ei ole ollut varaa unohtaa tätä kaikkea, miksi he lähtivät tähän kaikkeen mukaan. Ja mehän ollaan niin kuin Euroopassa ja Suomessa myös tässä tilanteessa koko ajan, että meidän täytyy niin kuin kysyä tätä kysymystä itseltämme, että mitkä oli ne syyt. Tai että jos tässä lähdetään niin kuin liikaa tunteella menemään, niin tässä voi käydä huonosti. Liikaa uskomaan niin kuin, väärin johtajiin tai väärään. Anteeksi, tämä on ihan pikku asia, mutta esimerkiksi tästä kertomuksena vaan, että saksalaisessa taiteessa esimerkiksi niin kuin käytetään, vaikka teatterissa, niin käytetään niin kuin äänisuunnittelua hirveän vähän, koska ääni menee yleensä suoraan tunteisiin. Ja saksalaiset eivät yleensä halua seurata tunnettaan, koska jos sä seuraat tunnetta, niin siinä voi tapahtua esimerkiksi kansanmurha. Niin anteeksi tämä ironia, tämä oli nyt niin kuin huonoa huumoria, mutta mutta siis he niin kuin pyrkivät siinä mielessä palauttamaan sen koko ajan siihen, että mitä tässä tapahtuu, mikä se on se asia, mitä me nyt niin kuin tässä allekirjoitamme. Niin tämä näkyi siis myös siinä ensi-illassa. Tämmöinen pitkä selostus tuli tästä. Vielä oli käsiä yhden kommentin tai kysymyksen kerkeämme ottaa, tai emme ehkä edes kerkeäisi, mutta otamme silti. Siinä. Joo, kiitos. Oli tosi mielenkiintoista kuulla tätä virtuaali ohjausta. Ja mua jäi vielä kiinnostamaan vähän tähän liittyen, että mikä on Mikon kahvimetodi? Osaatko selittää, miltä se tuntuu? Mun mielestä oli hyvä. Ensin, kun tullaan harjoituksiin, niin keitetään kupposet kahvia, höpötellään, turistaan. Ja sitten kun ollaan kahvit juotu, niin sitten me tehdään töitä. Sitten me ei höpötelläkään yhtään mitään. Muuta kuin siis työhön liittyvää, että tuleeko mä tästä ja mitenkä. Et mun mielestä oli aika hyvä, koska ihmisillä on tarve höpöttää ja puhella omiaan, niin se tehdään heti reilusti alkuun. Ja sitten tehdään töitä ja jätetään höpinät sikseen. Se on mun mielestä kahvimetodi. Haluatko sä tarkentaa? No se on vähän sama kuin aloittaisi niin kuin jälkiruoasta. Että tavallaan, niin kuin, että jos kerran tekee mieli, niin kuin, mä hoidan kahvipaussit alta pois. Että jos et, et,
siinä on sellainen, että kun ihmiset tulee aina niin kuin kiireellä töihin eri tilanteista, niin mitäs sitä siinä sitten niin kuin nipottamaan, kun voi, jos on tarpeeksi pieni työryhmä, että sitten jos on iso työryhmä, niin kyllähän siinä kannattaa niin kuin aloittaa sillä kellon lyömällä, jotta saa ylipäätään jotakin aikaiseksi. Mutta varmaan se on semmoinen, että tasataan bioenergiat ja vähän niin kuin, että mitäs kuuluu. Ja sitten ruvetaan hommiin ja sitten saadaan kyllä yllättäen, saadaan kaikki se tehtyä, mikä on tullut. Se on vähän tätä samaa kuin tämä mun vitkastelu ton kirjoittamisen suhteen, niin mä vitkastelin sitten, musta se porukalla vitkastelu on ihan niin kuin loista hommaa, että lähetäänkö, ei kyllä vielä lähetä, että otellaanko vielä vähän aikaa. Ja Mari Turunen nousee savupäästä, kun se on semmoinen, että se haluaa heti hommia. Ja se on mahtavaa semmoinen porukalla jotenkin niin kuin vitkuttelu. Kannattaa kokeilla. Tähän loppuun klousaamme tilaisuuden. Mitenköhän? Joo, Mikko. Miksi tämä esitys on tärkeä kaikkien tulla katsomaan? Musta siis niin kuin... No, en mä osaa... Mä vastaan niin, että miksi Tommi Kiinnosen romaani on tärkeä lukea. Se on tärkeä lukea sen takia, että siinä kirjoitetaan sama tarina, joka on meille niin kovin tuttu, sama aikakausi, jonka me olemme monasti lukeneet, mutta hyvin usein miesten näkökulmasta, niin nyt se kerrotaan naisten näkökulmasta. Ja tämä on se asia, mitä me joudutaan, Suomen historia varsin lyhyt, niin kuin tämä kansallinen historia, ja meidän tehtävämme on käydä sitä uudelleen ja uudelleen ja uudelleen läpi eri näkökulmista. Et nyt se on tällä kertaa naiset, seuraavalla kerralla me katsomme sen maahanmuuttajien näkökulmasta, jonkun toisen kirjailijan tekemänä. Että jotta ymmärtäisimme nykyisyyttä ja sitä, mistä aineksista Suomi on rakennettu ja mistä meidät on rakennettu, täytyy osata katsoa myös taaksepäin ja lukea se aikakausi. Niin kuin ihminen siinä aikakaudessa. Ja niin, se lisää ehkä ymmärrystä edellisiä sukupolvia kohtaan ja jo maailmasta poistuneita sukupolvia kohtaan. Ja sitä kautta myöskin ehkä ymmärrystä omaa sukupolvea ja tulevia sukupolvia kohtaan. Hienot loppusanat. Kiitos teille, hyvä yleisö, mielenkiinnostanne.